No niin, rauhaa vaan kaikille minunkin puolesta. Tiedättekö, Herra on hyvä? Sellainen ilouutinen, että minä olen saanut uudistua uskossani. Tässä varsinkin viimeisen puolen, vai hetkinen, vuoden aikana on ollut sellainen kausi elämässä, että on vähän maailma vetänyt puolensa ja elänyt semmoista kaksoiselämää niin kuin maailman ja uskoelämän välille. Mutta siihen tuli muutos. 31.2023, vartti yli 9. Aamulla. Pitkä oli ollut semmoista, että oli tietyllä tavalla paaduttanut itsensä, että ei enää niin kuin tuntunutkaan, ei enää painanut se. Ei ollut semmoista tietynlaista synnin tuntoakaan enää siitä, että kulki sitä maailman tietä. Vaikka sitten kokouksissa ja kotona oli niin mahdottoman uskova. Sitten siitä lähti sellainen, kun oli itse yrittänyt korjata asioita ja silti oli sellainen palo. Ja tietynlainen halu oli, että haluaisi kuitenkin elää sen mukaan, miten Raamattu sen uskova elämä sanoo olevan. Siitä sitten lähti sellainen prosessi käyntiin, mikä sitten tähtäisi kaikki siihen hetkeen, siihen 30. päivään ensimmäistä kuukautta kello 9.15. Me oltiin tulossa iskän kanssa Turusta tänne kotiin. Ja siinä oli sitten käynyt aiempana päivänä äitille eskelle ilmi tämä tällainen kaksoiselämä ja se mitä siihen kuuluu. Ja me iskän kanssa siinä juteltiin sitten asioista automatkalla ja käsiteltiin tätä asiaa. Ja sitten iskä jossain vaiheessa sanoi, että kun tietenkin ensin kehotti parannuksia, jossain vaiheessa sitten sanoi, että nyt olisi hyvä hetki siihenkin, että tahdotko sä tehdä parannusta ja näin päin pois. Mä oon aina sanonut, että mä en niin kuin muista omaa uskoontuloa ja mulla ei ole koskaan ollut semmoista selkeää kokemusta siitä, että mä olisin koskaan tehnyt sitä valintaa seurata Jeesusta kokovaltaisesti, kokoaikaisesti. Niin nyt sitten oli sellainen hetki, että iskän kanssa pysähdyttiin siihen tienlaitaan. Pitää luntata se paikka Huittaisissa. Huittisessa, jossakin siinä välillä. Pysähdyttiin siihen bussipysäkille, iskä vaan pysäyttää autoja. Sitten rupeaa rukoilemaan, julistamaan syntejä anteeksi. Ja se oli sellainen hetki, että sitä ei ihan heti unoha. Siinä Pyhä Henki kosketti niin valtavasti. Ja kyyneleet valu. Tuntui, että ei ääni riitä, eikä kyyneleet riitä, kun se tuska pääsi purkautumaan sisältä, mitä oli ollut. Ja se rauha. Ja se vapauden tunne, mikä tuli sen jälkeen, ainoastaan Kristus voi antaa sellaista. Ja se riemu, pelastetun riemu. Ja nyt on vihdoin todistus, nyt on aika, nyt on paikka, minkä voi sanoa, kun joku kysyy, että milloin mä olen tullut uskoon. Ja se on myös mulle itselle, siihen voi aina vedota, ja se on viholliselle merkkipaalu asetettu. Että tänä päivänä minä olen päättänyt alkaa seuraamaan Jeesusta, Kristusta, koko sydämestäni, koko elämälläni. Aamen.